Huomenta kaikille. Tai minulle tämä on huomenta. Eli täällä ollaan taas Mondellossa. Varsinainen kisapäivä alkaa. Mielenkiintoisissa tunnelmissa. Isoin kysymyshän on tässä, että sataako vettä. Tällä hetkellä ei sada vettä. Mutta sittenhän me nähdään se sitten, mitä tää kisapäivä tuo tullessaan. Nyt alkaa treenit. Mä käyn siellä vähän hosumassa kameran kanssa. Saan sieltä ainakin vähän B-rollimateriaalia, jos ei muuta. Sitten täytyy sanoa sananen irlantilaisten vieraanvaraisuudesta, joka on siis positiivista. Mä olin tuossa aamulla kuvaamassa tuolla toi autonäyttely, mistä tulee vielä erillinen video, sit jonkunlainen pätkä, niin olin siellä kuvaamassa vähän autoja ja siellä oli sit semmonen tommoseen K-trakkiin rakennettu semmonen kahvikoju siellä, niin se kaveri tuli sit sieltä itse asiassa sen pitäjä tuli sieltä ja kysyi suoraan, että otatko kahvia, ja ei maksanut mitään ja siinä juteltiin tovi autoista ja muista ja hieno meininki. Tarjouduin kyllä maksamaan, mutta eivät suostunut ottamaan. Mahtava meininki. Ja hei, oikeesti edelleen super isot kiitokset kaikille. On nimittäin ollut todella kiva lukea palautteita ja katsoa palautteita ja sit kavereiden kautta on kuullut että on muillakin keskustelukanavilla ja muilla, missä itse on ollut, niin kehuttu oikeesti superkiitokset siitä. En tiedä, onko tää superkiitokset mun uusi hokema ja sana, mutta sitä mä nyt täällä hoen, koska mun mielestä se on super. Ja joku kyseli siellä, että miten tätä mun toimintaa voisi niin kuin mahdollisimman suoraan tukea, niin olen sitä asiaa miettinyt ja toki niin kuin kustannuksien kattamisen tässä olisi tosi hyvä, että saisi jotakin semmoistakin aikaa, mutta sitten toisaalta mä en halua mitään sellaista tehdä, mistä mä ottaisin keneltäkään rahaa ilman, että mä antaisin sit sille rahalle jotain vastinetta. Tässä olen pyöritellyt muun muassa sellaista mielessä, että kun täältä kuitenkin kertyy mulla niinku materiaalia, mitä mä kuvaan täällä varikolla ja muuten siis niinku todella paljon niinku lisää, mitä te näette siellä YouTubessa näistä haastatteluvideoista, niin jos esimerkiksi olisi sellainen konsepti, että jollakin kuukausimaksulla saisi sitten sen kaiken materiaalin itse privaatisti katsottavaksi, niin se oli yksi semmonen, mikä mulla tuli mieleen. Periaatteessa tästäkin voisin ottaa ideoita vastaan, koska niin kuin en halua missään nimessä vaikuttaa siltä, että mä ruinaan tässä rahaa, mutta että jos on jotain sellaista, mistä joku haluaisi sit oikeasti vähän maksaa ja tukee, niin totta kai ideat kiinnostaa. Ja joka tapauksessa nämä haastatteluvideot ja niiden aikataulu kaikki, ne tulee pysymään tällä aikataululla kaikille ilmaisena ja avoimena. Se on se, niin kuin se pääjuttu tässä, ihan niin kuin riippumatta siitä, kuinka paljon mulla on tilaajia ja muuta, niin näin se tulee olemaan. Eli sitä ei tarvitse ainakaan kenenkään. Eli tää nyt on vaan sit joku sellainen juttu, että jos tähän keksisi jonkun, mikä esimerkiksi tekisi tähän juttuun lisää. Sitten on tietysti niin kuin kaikenlainen merchi ja muu. Mä en tiedä, onko mun brändi niin kiinnostavaa, että siitä olisi mitään järkeä sitten ruveta tuotteistamaan. Haluuks joku pitää vaikka näin rumaa lippistä, en tiedä. Jos on joku semmoinen sopiva tuote, mikä tulisi mieleen, esimerkiksi tämän tyylinen, niin tietysti sekin voisi olla sitten, siihenkin otetaan ideoita vastaan, niin mahdollista. Kaikkihan on mahdollista. Pyörittelen tässä vaan tälleen ääneen ajatuksia. Ja koska tämän kanavan toiminta perustuu aika paljon siihen, että te saatte sieltä esittää palautetta, toiveita, kommentteja ja kaikkea, niin kysy sitä sitten myös tähän asiaan. Mut hei, täällä alkaa treenit ja oikein tästä luntata kellosta 8 minuutin kuluttua, niin lähdetäänpä kattelemaan vähän mikä tuolla actionin tuolla radalla ja sitten taas haastattelujen pariin. Ja kiitoksia kun jaksoitte katsoa nämä alkuhöpinät loppuun asti. So, I have Alan Hines here in my interview, one of the wildcards this weekend, and in general, it was pretty good success from the wildcards in the quali yesterday. And how about you? You managed to qualify even though after that massive shunt on Friday. Yeah, well, yeah. What a journey it's been over the last few days, I guess.
Yeah, I think my bad luck spell has happened this past week. From everything really, from personal life stuff to getting the car ready and all of that. So I think now we're at the point where I hope it's done, and now we can just enjoy driving it, And this morning we made, or last night we made some changes to the car, some more problems that we found resulting from the crash. And you put some spare parts in that weren't as good as the previous parts, so you have to put new parts back in. So look, it's been one of those weekends where it's kind of like a write-off. And the fact that we've even qualified as a wild card in one of the best drifting championships in the world, I think we're not under too much pressure despite our top 32 battle later on. So I'm here to enjoy it, and we'll see what happens later on. That's kind of the point of the whole thing: enjoy and have fun and everything, but still be competitive. This is obviously you're yet another Irish guy in an interview. I'm saying that this is familiar track to you. So despite the little bit of lack with the practice and stuff, you still managed to get into the bracket. Great. And you're facing now no other than Peter Wiecek. Yeah, that's right. Like you said, I'm actually quite lucky that I know this track quite well. I'm at the point where I feel like my first lap could be my qualifying run, and I think that's the same for a lot of Irish guys. We're very fortunate that this track is actually quite tricky to drive on. It took a couple of years for the Drift Masters drivers coming over to adapt to it. But once they've really adapted to the track pretty well, and they're fantastic here now as well. So it's honestly, this is probably, I would think, one of the more difficult tracks of the season. And to be able to have that expertise over some of the newer guys that are coming here is obviously quite beneficial. But we've got Peter, and I think Peter likes this track because he's done quite well here in the past. I think he's won it twice or something, and he's qualified first here so many times. And he's run yesterday, like you said earlier when we were chatting, it was like a video game, and I really do appreciate that. And I know I've got a tough battle in my hands, but I think I know what he's going to do. I think before I'm going to call right now, he's going to get me to lead first, and that suits me perfectly. So hopefully he gets me to lead first. If not, I don't know. We'll send it to him, and I don't know. I might take him out for the Irish guys. We'll see what happens. Okay. Hey, best of luck to the race today. Hopefully we have a reason to talk afterwards. A good reason. Awesome. Thank you so much. Appreciate it. Thank you very much, and best of luck. Thank you so much. Appreciate it. So, Tor Arne, yet again, pretty nice work in the quali, 6th place this season in Drift Masters. You must be happy for that. I'm very happy. It's getting difficult doing qualifying alone here in Drift Masters. The level is quite high, so yeah, I'm super happy with it. I hope we would score higher with that run because I put a lot of flair into it, but seems like the judges didn't like that. And yeah, it's a discussion how much handbrake you can use on initiation, but I don't think you should look at what tools you're using. You should look at run, how it looks from the outside. But yeah, I somewhat agree with that one because it's we like to see some flamboyant drifting, and I really must say that I'm a fan of your drifting, especially on that part. Yeah. So that's what I agree on. But then again, the rules are the rules. The rules are the rules. So you just need to then kind of try to please them. Yeah, definitely. So we're super happy. We're sitting 4th in the championship. We're doing good in practice, doing good in qualifying. So it's a small boy's dream what I'm doing, so I should be happy. Exactly, but when you know you can do better and qualify better, you always kind of feel a little bit sore about these things. So. Yeah. So you're facing the local wild card Chris Brady in the bracket. We've got quite a lot of Irish wild cards into the bracket, which is kind of expected. They drive quite a lot in here. So do you think their opponent actually might even have a little bit of an upper hand on you, or how do you take it? We'll see. I've seen Chris Brady do the Irish Championship. He won it some years ago. So he's a good driver. Everyone that qualified yesterday is good. So you got to take every battle as it's the final and do your best. So I'm not putting any over and under myself. So we'll treat him like we would done against James Dean. So we just got to be sharp, clear, and do our best. And
the best driver wins. So Yeah, it seems that this year it's not something that you can really play. Say it's safe No, with anybody. no, It's you need to be. Yeah. And that's what we, especially with spectators, we love it. So Yeah, us drivers hate it nowadays, but yeah, but yeah, a loss in top 32 these days isn't too bad really, but it was before. So but yeah. then it's also like all of that increases the value of this series and the sport. So Yeah, that's absolutely. only a good thing to happen. And Yeah. how about mechanically? Everything sound and sturdy, no problems at all. Everything's good. Car's running great, so we're super happy. It's whopping out a lot of horsepower through that Pulsar turbo, so we're super happy. Cool. So, yeah. And best of luck for the race today. Thank you. Top 32 first, and we are kind of expecting to see you quite up high because that's what has Don't happened. put too much pressure What on me. has happened, yeah. So not really. So Thank you. thank you very much. Thank you. So Itäisade, yesterday quali not probably as good as you would have liked it to be, but you're still in top 32. Yeah, Yep. yeah, definitely. Yesterday qualifying was not as expected. Practice felt good, but during the qualifying first time we had problems with the tire pumping out, and after that it was just going downhill. Like the car was crooked after the wall, after the hit with the wall, and we didn't notice it. So second run was also kind of bad, but hopefully, thankfully I managed to pull it off somehow. Made like 91 points. Yeah. So the first one, and the tire coming off from the front tire, we don't see that often. Was it? Did you hit in the curb or? No, it was actually right on the guidelines, like in the middle of the first, way before the apex. It seems like from the video it was like due to the tire like collapsing, like lower tire pressure. But I ran the tire pressure all day, so we're not sure what exactly happened, like made it pop this time and not in practice. Yeah, I think you did really good job avoiding like a worse crash. Because I think if you would hit those tires and spun and then probably hit the wall again, I think that was a quite good save. But as you said in the actually also in the Red Bull TV, that the car didn't behave too well after that. Yeah. Did you get all of that fixed yesterday or Yeah, today? first, yesterday night we got that fixed. Thankfully, Yves Meyer team came to help with the alignment kit, so we managed to check that the rear alignments are actually the same on both wheels, because on the last qualifying run it wasn't. That's what made the car so unpredictable. So yeah, now the car is perfect. We put new front tires and it just works like a dream. Okay, and then you're facing no other than Conor Shanahan in the top 32 already. Not the easiest driver to be facing in Ireland, really. Yeah, not the easiest driver, and also on the right side on the bracket, the hard one. So we have like Shanahan as the first battle, which is a really fun but hard battle, which I'm looking forward to it. Possibly after that we'll have Dwayne McKeever, maybe Heinle and Dean. So definitely the hard side, but it's the good side if you get to the top. Yeah, and I believe that any one of those you win, that feels a little bit better than winning some other driver from you know. I mean, every driver is really on high level this year, and but yeah, good job. Thank you. And good to have you in the bracket. Thank you very much. And best of luck. Thank you, man. Thank you. No niin, Juha Rintanen täällä tänään taas haastattelussa. Sulla on tänään top 3-2 sitten täällä kaikkien näiden mahdollisten irlantilaisten keskellä, jota olisi voinut tulla vastaan, ja olisi varmaan ollut ihan kivakin näin suomalaisen näkökulmasta nähdä, niin sieltä tulee sitten Juha Pöytälaakso. Joo. Millaisia mietteitä tästä? No vähän ikävää tässä vaiheessa jo. Niin, en mä tiedä. Eilinen laittelu ei mennyt ihan putkeen meillä muutenkaan, mutta siis se oli ihan hyvät verot, mutta niillä pisteillä niin täällä sakissa niin ei enää kovin korkealle pääse. Ja nyt kävi sitten näin, että Pöytälaakso ekana vastaan. Se oli kyllä hienosti teidän laittelussa. Ja kova on kaavio meidän osalta. Joo. Mitä siellä on sitten mahdollisesti seuraavaksi tulossa? Lauri on varmaan sitten seuraavaksi ja sitten sen jälkeen on Conoria. Ja ei mikään helppo kaavio, mutta mennään yksi kerrallaan ja kaikki kuitenkin toimii, niin se on vaan ukosta kiinni. Kyllä. Sulla meni startti tossa, Joo. ei sen isompia tekniikkamurheita, mutta senkin olisi ihan hyvä toimia. Ei joo. Se meni ihan naps vaan kerrasta tuolla
piti käynnistää, että tuolla kooteltiin line-upissa treenejä. Eipä enää käynnistynytkään. Onneksi löytyi naapurista sitten. No niin, se on hyvä tässä driftingin hommassa, se on hyvä, että porukka jeesaa toisiaan. Ja No meilläkin aika hyvin on varausia mukana, mutta ihan kaikkea ei aina ole. Kyllä. Hei, tohon lenti tossa tommonen patukka tuolta eturenkaasta. Mä kattelin tossa vähän siinä viimeisessä mutkassa tänään noita vetoja vähän kuvailinkin. Ja sit mä huomasin, että siinä niinku porukka kun tulee siihen sen uuden niinku lisälenkin sen jälkeen kun ollaan tultu maaliin, niin porukka vetää sit pyörää linkkuun, että saa niinku putsattua etupyörää. Niin se mukavasti jää sit siihen keskelle Niin rataa ja etupyörien ajolinjalle. Onko teillä ollut noitten kanssa ongelmia muuta kuin, että ne vaan tarttuu renkaiseen? Ei ole mitään premmiväliä löytynyt? No ei, aika hyvin on meillä suojattu, että sitten on kuivasumpun-remmi, mikä on aika tärkeä. Joo. Niin sinne tietty voi mennä, mutta se sitten moottori katkaisee, jos niin sattuu käymään. Paine häviää. Mutta ei muuten, että niitähän on muutama tänä vuonna jo ollut semmoisia rikkoja, että niin kuin Espanjassa. Joo, ja muillakin. Joo, Muun kyllä muassa muuten on tossa, yrittänyt suojata. Joo, muuten on kyllä yrittänyt suojata kaikkia. Koska se on sitä vaan tulee koko ajan ja näillä tavalla. Et just tosiaan se, mitä just vaan itse ajattelin, että jos on semmoinen rata, mikä ajetaan niin päästä päähän, siinä ei varmaan niin päin. Ja nythän tässä vielä tämän päivän treenien aikana käännettiin sille ympäri, että ajettiin vielä se entry takaisinpäin sinne lähtöviivalle uudestaan, niin siinäkin oli sitä renkaiden putsausta, mitä varmaan säkin teit siinä. Joo, kaikki sitä yrittää putsaa, että sitten tuohon renkaisiin kun tarttuu, niin en tiedä onko nyt, mä yritin nyt jo vähän putsailla, mutta siinä on oikeasti semmoinen sentin kerros, että se nää kuvioakaan välttämättä ei näe. Joo, se on aika huikea. Vaikuttaa sitten, voi vaikuttaa pitoon, että ekasta mutkassa on kuitenkin 150 melkein vauhtia, niin siellä lähtee pito alta etupäästä aika nopsaa. Onko tohon sitten sillä tavalla ratkaisevaa eroa radalla tai radassa, että missä siellä tulee enemmän tai vähemmän? Täällähän nyt mennään nyt sitten taas siinä niinku entryn jälkeen sen ajolinjan yli, missä kuitenkin ajetaan veto päällä, että siinä niinku kumia on enemmän kuin ehkä monessa muussa paikkaa etupyörien alla. Ja onko sillä eroa vai tuleeko sitä joka paikassa? Ei sitä vähän joka paikassa, mutta uskon, että se vedon aikana enimmäkseen putsaantuu se rengas, mutta sitten heti kun mennään radalta pois, niin se kerää kaiken uudestaan kiinni siihen. Kun on kova vauhti, taas pääsee murtaan sitä rengasta, niin se kyllä läpinä kuuluu, kun ne lentelee siellä. Kyllä. Hyvä. Hei, jatketaan tästä ja tsemppiä tuohon 3-2 ja kiitoksia. Kiitoksia. So I have Pavel Korpulinski here. Pretty good result from yesterday. 94 points, 8th position. 9. 9. Yeah. Position 9. I was looking that there was quite many 94s. All the places from 5th to 9th, all the drivers were at 94 points for the best run, and then the second decided which position they ended up at. Yeah, it tells about the really competitive level of the sport at the moment. Oh yes, yeah, definitely. So who are you facing in top 32? Same as in Finland, Kevin Piskolti. Our Hungarian friend, we are going against Kevin in top 32, just like in Finland. So it's the same battle, same matchup in the first. Yeah, in the first battle, the next round. Do you think he's gonna fight harder back this time? Obviously. Of course, I'm sure that he is willing to beat me this time to get a revenge. I'm 100% sure about that. We'll see. I will also try to fight back as good as I can. I will do everything to win that battle, but it will definitely be a tough one. I felt really at home driving on wet in Finland, so I think that it was like my disposition of the day was better in Finland. That's how I look at things. I'm not sure if I'm gonna feel as comfortable on dry on this track because I've never been a fan of Mondello Park, to be honest, at least from the driver's perspective. But the practice went good, so we are pretty much ready, and I'm already pumped for the top 32 battle, and I will do my best. Okay, so the weather forecast today, with a little bit touching that, now that it might even be dry. I think it's better. It's looking better today than what it was yesterday. Okay. For today, the forecast. What do you do if all of a sudden, it's before your run? If it starts to rain, how do you adapt, or it is there anything you can do? Depends on our position before going into
burnout box pretty much. If we have enough time to go back to the paddock and do some slight adjustments of the setup of the car, then it's all okay. We'll be ready. If not, if we don't have that time, we will most likely just adjust the tire pressure, and that's it, because we don't have any more possibilities to go for. But that's part of the game, I would say. The ability to adjust to different weather conditions is something that good drivers know how to do, and I think it's as I said, part of the game. So it's our responsibility to be able to adjust. Yeah, and it should be like that in this series on this level. Yeah, of course, and it's not only in terms of the weather. I mean, the thing that will either put you on the better or the better half of the drivers, or either in the lower half of the drivers, is that I usually say that the top drivers have the ability to adjust to whatever conditions and to whatever lead driver they have and to whatever speed. If you can do that, you will most likely go far in this sport, because you are facing different drivers with different approaches, different driving style, and different speeds. A lot of drivers are still driving on. Like a lot of drivers drive on different tires, and that most of the grip and speed are still coming from the tires. So you can suddenly face a guy who is either much faster than yourself or much slower than yourself. So you need to adapt. You need to have that ability, and that's to have the ability makes a driver a good driver, in my opinion. Cool. So I'm wishing you best of luck for the top 32, and then for you, from your perspective, hopefully further down the road as well. And thank you for the interview. Thank you very much. Thank you. Hei, täällä on Lauri Heinonen, viimein minun kanavalla näin niin kuin one-to-one haastattelussa. Mä oon aina aikaisemmissa paikoissa joutunut pikkasen niin kuin kattelee, koska mä en halua viedä sun faneilta pois sitä aikaa, koska tiedän kuinka tärkeää se on sulle. Kyllä. Ja se on toisaalta myös tärkeää tälle lajille. Niin nyt täällä Irlannissa ei ole ihan niin sellaista hässäkkää kuin vaikka Härmässä tai ei ole ihan Espanjassakin. Ei, mutta mukavasti pöhinää täälläkin ja Irkut on hyvää porukkaa. On todella hyvää porukkaa, siis niin kuin ihan laidasta laitaa ollut, ja mitä tässä haastatellut kuskejakin, niin todella mahtavia persoonia. Joo, on. Mutta sä onnistuit täällä Irlannissa top 3-2 saamaan sitten vastaan kaikkien näiden irlantilaisten joukosta japanilaisen. Joo, se on aika mielenkiintoinen. Naoki Nakamura on yksi mun esikuvistani. Mutta se mitä mä Naokin ajamisessa arvostan, niin se ei ole näiltä radoilta, että se on niinku Japanin radoilta ja teknisemmiltä radoilta. Mutta Naoki on hyvin adaptoitunut tähän ja mä uskon, että tulee hyvät taistelut. Joo, toi oli oikeastaan se, mitä mä vähän niin olisin sulta just halunnut nimenomaan kysyäkin, että tavallaan kun sä oot se, kaikki tietää, että sä oot Japani drifti-fani, niin se tavallaan luulisi olevan sit sulle silleen niin kuin mieluisa vastus, että sä pääst ajaa vähän niin kuin pikkasen ehkä eri tyylillä kuin normaalisti näissä. No joo, mä en oo sen nyky-Japani kilpadrifting tyylin fani kyllä. Se on vähän semmoista roiskimista mun makuun. Et kyllä toi niinku Drift Masters-tyyli on nyt mun mielestä tällä hetkellä kaiken näyttävin tyyli maailmassa. Mutta niin kuin sanottu, niin Naoki onneksi yrittää adaptoitua siihen, niin sit meillä on vähän niin kuin etulyöntiasema. Joo, mutta kyllä hänen niin kuin siitä ajamisesta, mitä sitä tuolla seuraa, niin on se silti erilaista. Siis niin kuin todella paljon, niin kuin, mä en edes osaa oikein sanoa, että mikä siinä on, mutta se niin kuin näyttää erilaiselta, se kuulostaa erilaiselta. Totta kai siinä niin kuin tehdään sinänsä niin kuin samaa nyt ajolinjan ja muuten, mutta että se vaan näyttää erilaiselta. Joo, se on, siellä on pitoa ihan pirusti. Et mun mielestä se ajaa pitävämmän renkaan, mitä me. Okei. Se on niin kuin se sadekelin rengas. Ottaa aika iso riski siinä, kun lähtee sillä ajaa ton. No ehkä se just tekee siihen sitä, että se on vähän sellaista niinku poukkoilevampaa tavallaan, että ei ihan niinku sellaista aggressiivista, mutta sitten on virheitäkin. Kyllä. Mites tekniikkapuoli tuolla somessa ja teidän fanikanavilla seurataan aina kovasti ja tarkkaan, että missä mennään sen suhteen? Mikä on tämän hetken status? Onko mitään? Tällä hetkellä ihan hyvä tilanne, että saatiin ohjauksesta ongelma löydetty. Että se on varmaan kiusannut, ellei nyt koko kautta, niin ainakin tuolta Suomesta asti, että se ohjausakseli osuu pakosarjaan. Siellä oli ihan hyvät jäljet ja katseltiin videoilta, niin ohjaus hidastelee välillä. Että se tekee semmoisen inhottavan muuttuja siihen ajamiseen. Nyt se on pois, niin mä yritän totutella siihen, että koko ajan paranee. Niin, nyt joutuu opettelemaan ajamaan paremmalla taas. Niin nimenomaan. Kyllä. Että nyt täytyy unohtaa kaikki, mitä tällä kaudella on opittu. Kyllä. Remmit on pysynyt paikallaan. No nyt ne on pysynyt tänään ja eilenkin mun mielestä koko päivä. Joo. Mä katsoin tämmöisen havainnon vaan, että tällä radalla niin siellä porukka putsaa eturenkaita niin ton vedon jälkeen. Joo. Ja sit siinä kierretään niinku se
tavallaan viimeinen mutka uudestaan, niin sitä tulee aika paljon just niitä kumipatukoita siihen nimenomaan keskelle rataa, mikä on niinku eturenkaiden ajolinjalla. Niin en tiedä sitten korostuuko tää täällä vai onko se silleen, että sitä on niinku enemmän joka paikassa. Mä itse asiassa äsken Rintasen kanssa vähän samasta kyselinkin, mutta mikä niinku sun tuntuma-asia? Joo, tää se ongelma tuntuu olevan tosi iso. Joku sanoi, että se ei tarttuisi niin paljon rataa se kumi, että sit se jää niinku siihen pintaan. En tiedä, että ajolinjat ei... Normaalisti radoilla tulee semmonen paksu paakku kumia ajolinjalle, mutta täällä ei kuulemma ole tullut. Että se on mielenkiintoinen. Onkohan se sitten niinku karkeampi se pinta, että se ei niinku tavallaan pääse liimautumaan siihen? Niin, vaikea sanoa. Tosi vaikea sanoa, mutta joo, mielenkiintoista. Kyllä. Hei, minä kiitän tästä haastattelusta. Lauri, oli mukava juttutuokio ja oikein paljon tsemppiä tuohon Top 32 ja toivottavasti tietysti siitä sitten eteenpäin. Kiitoksia. Hyvä, kiitos. So, I have a happy guy here, Kevin Pesur. You just knocked out James Dean in top 32. We had a discussion about this yesterday, shortly, and I think your chase, first it was so that you were chasing, and I think you didn't leave any room for tactics for James after that. Well, there is, you cannot leave any room for James. Yeah. We all know it. I have done it a few times, leaving some room or making my own mistakes about it, but this time I knew what I have to do, and I've dreamed about driving with James here in Mondello Park, and to do it in top 32. It doesn't matter if it's 32 or final, of course, you have to beat them all finally. Absolutely. But as you hear my voice, I screamed my voice in the car, so the feeling was excellent. I mean, to meet him here. We've been battling with James last year 3 times. 2 of the times we crashed. I broke the tie rods. It's been frustrating for me previous times, but now to actually have good runs, clean runs, and have the win here in Mondello, it feels really good. And I mean, it was quite rare for James to do that kind of a mistake, especially in initiation. But I think it was partly because he knew that he needs to go all into that. He knew he needs to go all in, and I was said by my spotter that I have to make a really good lead because we know what James is capable of in the chase position, and I was throwing it all in, 1, 2, 3, 4, as much as it comes, straight into the max angle onto the throttle, and I was praying by myself also that I'm not going off because I was watching and I'm not gonna fit into this corner, and somehow managed to make it. So it's risky, but the risk paid off now. Yeah, and at this level you need to take that risk when it's needed. Yeah, it's if you not, don't take any risks, you will lose. Play safe to get you far. Yeah, it is like this. Okay, best of luck for the rest of the Thank you. rounds. And, now time to calm down and prepare for the next one. I think it's pretty good start for the practice. It is indeed. Thank you. Cool, thanks. Kas niin. No niin. Sieltä meni Juha jatkoon sitten top 32. Tällä kertaa se oli herra Pöytälaaksonen. Joo, onneksi meni näin. Kyllä. Mitä tuntuja siitä, miltä niinku ajo maistuu? Onko jotain vielä sellaista, mitä pitää hioa nyt sitten mennään top 16 Heinosta vastaan? On ja olisi pitänyt olla tossakin jo. Nyt tuli sellaisia virheitä, mitä en oikeastaan ole tehnyt reeneissä ja sitten toi entry mulla on vähän ongelma siinä chaseissa. Semmonen, että mun pitää niinku ennakoida vähän enemmän sitä ja mahdollisesti jättää käsijarrunäpy kokonaan veke ja mennä niinku kytkin potkulla sinne, ettei mulla tuu siinä sitä kaulaa. Se tuntuu, että aika monella on ollut nimenomaan sitä, etenkin jos on tietysti pystynyt vähän pelaamaan varman päälle, niin kuin on ollut itse sitten tokana chasein vuorossa. Että jos on niin ollut tilaisuutta, niin jäänyt aika isojakin välejä siihen noissa vedoissa, niin se ei kyllä silleen, niin kuin, katsojankaan silmään se ei näytä kyllä hyvältä. Ei, ja mä kun katoin noita vetoja tuossa Rintasen kanssa, niin olihan ne niin kuin molemmat teki monenmoista. Minä naksuun vähemmän, mutta en ole sinänsä tyytyväinen niihin vetoihin, että mä pystyn kyllä parempaan ja toivottavasti mä pystyn sen Heinosen kanssa suorittaa sitten sen paremman. Kyllä. Tässä on tosiaan näkynyt näitä irkkupareja, mutta sulla ei nämä suomalaiset nyt loput tässä vielä ihan näköjään, joo. Että niin täytyy sitten. Sama kuin ajaisi Suomessakin saa, kun aina on suomalainen vastas näköjään nyt täällä. Että. Kyllä. Mut hei,
sen takia tää on hieno laji, että taso on kova ja näitä on kiva katsoa sit näitä vetoja ja kyllä me tästä viihdettä saadaan kaikille. Ja Kyllä, ihan varmasti. se ainakin niin on monelle tässä lajia seuraavalle se tärkein asia kuitenkin. Kyllä varmaan kaikille. Niin on. Hyvä. Hei, tseppiä 16 ja Kiitos. palataan. Kyllä. Hei, täällä on Jarkko Jylhä, joka tässä vähän niin kuin siirtyi ton tällaisen Rookie Cupin johtoon tässä. Sä ajoit Jojon Paneeta vastaan, ranskalainen kaveri. Joo. Hänellä tuli tekniikkamurheita tossa noin, mutta joka tapauksessa yhtä lailla nyt ollaan top 16 taas. Ja Kyllä, just näin, että ihan hyvin silleen, että mut harmi, että sillä vetäri meni, olisi ollut siistiä ja itekin oma liini siinä vielä, mutta niin, se on sellaista ja mä en tiedä minkä takia sillä vetari, jos tossa useasti ne menee, jos on vaikka käsijarru samaan aikaan päälle kun tullaan vedolle. En tiedä on käynyt tämmönen virhe vai menikö muuten vaan rikki. Joo. Se on aina harmillista, jos vehkeät hajoaa. Kyllä. Tuleeko mietittyä yhtään tätä, kun kuitenkin tulokaskuskina täällä on, että niin kun, onko paras tulokkaista vai onko se vaan silleen, että tehdään omaa duunia ja nämä on vaan sellaisia, mitkä tässä kulkee sitten siinä sivussa? Kyllä ne kulkee. Mä oon eilen näin jonkun Instagramin julkaisu, missä joku oli tämmöisen niin verrannut, että nyt tässä 2 tulokasta vastakkain sun muuta, niin sit vasta aika kertaa tuli mieleen, että näin varmaan on, mutta en oo niin aikaisemmin miettinyt yhtään. Että kyllä täällä vaan mennään niin kuin, vähän niin kuin laput silmillä eteenpäin. Kyllä. Ja sä kuitenkin oot Mastersia ajanut villillä kortilla aikaisemmin, että sit myöskään se ei ole silleen niin tulokas homma täysin, että se on vaan nyt, että nyt on jotain täyskausia. Joo, kyllä just niin sen näin, että 3 kisaa mä olin aikaisemmin, että sarjaa ajanut Mastersia. Kyllä. Hei, top 16. Kukas sun tulee vastaan? Toi viereistä alistaa Zakourille. Niin tosiaan, joo, kyllä. Ja mehän ollaan Saksassa sen kanssa ajettukin vastakkain. Joo, mitä sä hänen ajamisesta tykkäät? Siis todella raju ja aggressiivinen kuljettaja ja ei säästele kyllä autoa se kaveri ja tykkään kyllä niin sen ajotyylistä ja muutenkin kaverista on tosi hauska persoona. Kyllä, voin allekirjoittaa. Mä oon tosiaan hengaillut tämän viikonlopun pääasiassa siinä tuossa naapuritallissa ja on hulvatonta menoa kyllä silleen täytyy sanoa. Mutta toivottavasti näkyy myös sit radalla silleen, niin, Joo, just näin, että se on niin sanotusti sekaisin se koko äijä ja mä tykkään siitä kyllä. Kyllä, hyvällä tavalla sekaisin. Niin, joo, just. Vähän niin kuin kaikki täällä melkein. Joo, eikä kukaan driftingia taas järkinä ajaa. Toi on hyvä pointti. Hei, kiitoksia Jarkko ja tsemppiä 16 ja katsotaan mitä taas tulevan pitää. Yes, hyvä, kiitos. Kiitos. So, Jakub Kroll, it's been quite amazing top 32 for all the Polish drivers, including yourself. Yes. You knocked out Mika Keskikorpi in top 32. Tell me a little bit about the runs. You know, when I was chasing him, I saw that he has quite big understeer on the second inside clip. So I was not trying to reach him in that point. Later I can reach him, and then we swap the position, and I was trying to do the best lead run I can make, and that was the best lead run, my lead run, my run during this competition. So I'm super happy. This is the first time for me in top 16 this season, so yeah, I'm super happy. Yeah, for you and Mika, I think I somehow find that you are quite similar drivers in terms of like the smoothness and being quite consistent. Yeah. You very rarely make mistakes, you or Mika, and I was kind of seeing that I couldn't have judged those runs. It was quite I think quite tight. Yeah, fight. Quite tight, and, but I think that the most important part of this battle was the beginning, when Mika has a huge understeer and almost turned to other direction. But he is very good driver. I battled with him a few times, and it's always 100% to push. Yeah. Good. So best of luck for the top 16 and thanks for the interview. Thank you so much. So I have Oliver Randalu here. Great job in top 32. You knocked out Örjan Nielsen. Yep. Tell me about the run. Yeah, it was quite intense because we've battled him quite a lot of times, and it's going every time it's one win and then the other drivers win and then back again. So now it was your turn. I can't remember. Was it equal, or maybe it was one for me? So I'm not sure about that. But
he was fast. Like the trainings, like I would say he was the fastest if I'm comparing with all the trainings and stuff I did. So it was a little bit surprise for me. But yeah, I made it work, and the lead run was the best I've made all weekend. Okay. So that gave me good points, and yeah, happy for the win and ready for the next one. And that's also like, as so many people say, so many drivers say that, you know, if I would have one of my practice runs in the race, it's not the same. It's you have all of that extra pressure and all of that extra push, all of that. It's completely different thing. And I mean, I saw Örjan's training sessions as well. I think he was driving really good. I mean, you have been driving really good as well, but still, this is when you go into competition. It's you know, he drives really good, and he was like in the qualies. He was scoring high points, and yeah, it was a good battle anyway. So I'm happy that I made my best lead run and was close enough to get the win. Good. So in top 16 you are facing then Connor Falvey, local kid, who is quite experienced here in Mondello. Yeah, definitely. It's their home track, I guess. Exactly, and we have a lot of Irish people in top 16, as well as Polish people as well. How do you think about facing Connor here? I think he's improved a lot since last year, his rookie year, and now, I mean, you probably need to go full attack with him. Yeah, definitely. The game plan is the same. Go full attack and make the best chase and lead run as possible, and climb up from there. Okay, great. So best of luck. Yep. And thank you. Talk to you. Cheers. Mika Keskikorpi täällä vielä loppu-Irlannin lähtötunnelmissa oikeastaan melkein, niin sä tuossa top 3 kakkosessa jouduit valitettavasti tänään antaa periksi Jakub Grollille. Millainen kisa tai fiilis jäi kisasta noin niin kuin muuten? Ihan muuten ok, mutta just tuo ärsyttää ihan suunnattomasti se, että ei kyllä vittu pitäisi olla niinku tuohon, että niinku top 3 kakkosen ei saisi tippua. Et se oli vähän tympiä, mutta siinä tuli mulla vähän ongelmia auto-ohjauksen kanssa, ja itse asiassa teki se sama juttu siinä, että se ei niinkö, mä päästin ratista entryssä, niin se ei niinkö pyörinyt sillä paljon, niin se meni eka isoon kulumaan. Sitten mä voin vähän nostaa kaasua, että se kulma vähenee. Sitten sen jälkeen kun mä menin takaisin kaasulle, niin se lähti jo sitten niinkö aliohjaantua, että eturenkaat lähti pois alta multa. Ja sitten seissi oli hyvä, mutta liidissä hävisi. No, eli vähän samaa ongelmaa kuin mitä eilen oli sitten, eli ei niinku saatu sitä poistumaan. Ei, meillä oli tosiaan, me koitettiin vaihtaa, meillä oli silloin reeneissä oli jo torstaina oli ohjauksen kanssa, eikö perjantaina ongelmaa, vaihdettiin tuo hammastanko ja meillä oli uusi pumppu oli kanssa paikalla, että molemmat vaihdettiin, mutta ei korjaantunut niillä kummallakaan ja nyt on sitten, että pitää koittaa etsiä sitä vikaa jostain muualta, että missä se on, että mä en tiedä onko se siinä alustan itse geometriassa sitten vai onko se joku muu sitten, että onko siellä joku juttu vai mikä siinä on. Kyllä. Sitten semmoinen tekniikkakysymys. Tässä on paljon aina ollut rengaskeskustelua silloin tällöin ja toi rengasmerkkejähän nyt on vähän tullut uusia ja lisää, joka on niin kuin silleen tietysti hyvä asia. Et ensinnäkin on vaihtoehtoja ja myös sit varmaan hinta, saatavuus, kaikki tällaiset asiat paranee. You've got some interview here. Yeah, catch you later. Joo, tosiaan uusia renkaita on tullut niin jonkun verrankin ja Valinollekin vähän kilpailijaa ja nythän me ajetaan itse asiassa Valinolla ollaan ajettu, että vähän pikku saatavuusongelmia ollut Extremelle ja nyt tuossa itse asiassa vähän sen jutellut nyt muutamien kanssa, varsinkin tuon jälkeen kun meillä tuli tää niinkö sillä että lähti niinku aliohjaan, niin moni on sanonut sitä. Mulla on tosi pehmeä eturenkaat. Eli mulla on niinku 80 tretveariset ja tosi moni ajaa niinku 200 tretvearisella, joka on niinku kovempi seos. Joo. No tosta just sitten halusin vähän sun kanssa jutella. Itse asiassa ehdotin tätä, kun kuulin kun sä itse asiassa just Grollin kanssa juttelit tästä treadwear-asiasta, niin avaatko pikkasen vähän siitä niin kuin että niin kuin missä ja miten niin kuin niitä tavallaan käytetään hyväksi, niitä eri seoksen renkaita? Tavallaan, että missä niin kuin mennään, missä haarukassa etu- ja takarenkaissa? Eli treadwear tarkoittaa oikeastaan niin renkaan pehmeyttä. Eli mikä se on se pehmeys ja se ei välttämättä tarkoita ihan täysin edes sitä pitua. Eli voi olla vaikka 160 treadwear pehmeä rengas, mutta toisella on parempi kumiseos sitten
Mutta tosiaan niin se yleisesti ottaen se on se, että mitä matalempi, sitä helpommin se rengas lämpenee. Esimerkiksi Sajekkelin takapyöränä mä käytän 50 Redwearia, joka on tosi pehmeä. Ja sitten niin nuo perusvalinnot on 160 ja Extremet on 160 Redwearisia, mutta mulla on eturenkaat ollut 80 ihan sen takia, että ne saa tosi helposti lämpimäksi. Mutta sitten niin täälläkin rupesi niin päivä lämpenee ja kaikkia muuta, niin mä luulen, että siinä voi olla sillä, että se on vähän jopa liiankin pehmeä. Ja moni sanookin, että voi olla, että kannattaa kokeilla sitä vähän kovempaa seosta sitten, että se saattaa jopa pitääkin paremmin tietyissä tilanteessa. Okei. Ihan mielenkiintoinen asia tämäkin taas jälleen kerran. Joo, se on ja se ei ole täysin yksiselitteinen, se on just niin kuin sanoit, että kumiseoksia voi olla näissä eroja merkeissä totta kai, mutta näitä kaikkia pitäisi kokeilla aina, mutta se on kausi tietenkin kun se alkaa, niin kaikkia ei pysty, että ei ole sitä täyttä semmoista budjettia ja mahdollisuutta ja aikaa aina. Niin. Ja Driftmastersissahan ei ole mitään sen Redwearin suhteen mitään rajoituksia tai sääntöä. Ei ole mitään, että sen saa ottaa just ihan minkä itse haluaa. Kyllä. Hei, minä kiitän näistä taas lisätiedoista, mitä voidaan tänne katsojille jakaa ja oikein hyvää kotimatkaa sitten takaisin ja seuraava kerran tosi toimii sitten. Ajatko jonkun kisan ennen Riigaa vielä Suomessa? Saatana ja Haavenistalla, katsotaan vielä. Noniin, siellä olisi ihan makea kyllä nähdä miten Katsotaan miten toinen auto. Katsotaan jos keksittäisiin ohjaukseen jotain, niin voidaan sillä Suomi-autolla testata, että paraneeko. Aivan, hyvä. Kyllä. Kiitoksia. Kiitos. So I have Naoki Nakamura here. Welcome to my channel. It's an honor to have you. Welcome to Jibino channel. So good to have you here. I like your style very much because it's different to. I think all the. Psycho ichiban suki. Arigatou. Thank you. Okay, good. So you were racing Lauri Heinonen today, and Lauri is a fan of yours from the past and still is. How did you like about driving with Lauri? ラウリと今日走ってるじゃん。ラウリなんか昔から直樹の大ファンや。でも一緒に走ってどう？楽しかった。ああ、大ファンに負けたね。悲しいね。He's obviously a little disappointed that he lost to one of his biggest fans. Okay, good. So it was good having you on my channel. Thank you very much, and we'll see you in Riga. またリガでよろしくお願いします。はい、リガでお願いします。Thank you. Thank you. No niin, nyt kun olen tehnyt yhden lopetusvideon Mondello Parkin parikolta ja yhden täältä viihtyisältä irlantilaiselta asuinalueelta molemmilla kerroilla. Äänihomma meni tässä jotenkin pieleen. Joku häikkä tossa nyt tossa langattoman mikin vastaanottimessa. Siihen täytyy paneutua nyt jotenkin. Mut joo, tossa oli viimeisimpänä sitten Naoki Nakamuran haastattelu. Hiukan ehkä outo ja vaivaannuttava, mutta tavallaan halusin, että Naoki saadaan tähän meikäläisen videolle myös, koska hän kuitenkin vakio Driftmasters-kuski on. Hän ei taida muutenkaan olla kovin kova juttumies, mutta sitäkin kovempi ja näyttävämpi kuljettaja kyllä. Mut joo, Irlanti pistetty pakettiin. Oli oikein mukava reissu. Todella mahtavia ihmisiä. Sai täällä tavata uusia tuttavuuksia. Tuli jälleen aika monta. Itselle oli tosiaan olla tuolla noiden parin tiimin, ton George Christopheron ja Marko Zakorilin tiimin kanssa siellä hengailemassa ja kuvailemassa ja ihmettelemässä heidän toimintaa. Oli aivan todella hieno mahdollisuus kyllä ja sinne suuret kiitokset heille siitä. Kaiken kaikkiaan kilpailuhan oli todella viihdyttävä. Sää sattui sitten kuinka ollakaan Irlannin sääksi, niin erittäin hyvä. Lämpeni iltaa kohti eikä tullut vesisadetta. Teki varmasti tosta kilpailusta sitten todella paljon mukavamman sitä kautta. Sitten tosta tietysti suomalaisittain menestys ehkä ei ollut niin hyvä kuin mitä oltaisiin toivottu ja tietysti vielä sitten se harmillinen Lauri Heinosen moottori rikko siihen vielä kaiken päätteeksi, niin ei ollut varmasti kenelläkään toiveissa.
Mut hei, kiitoksia, että olette katsellut videoita. Näitä tulee Riikasta seuraavaksi sitten lisää. Käykää siellä painamassa sitten tykkään nappia, laittakaa edelleen kommentteja. Se aina helpottaa täällä vähän mun duunia, kun on joku valmiiksi mihin vähän tarttua kiinni. Erityisesti jos siellä on jotain teknisiä kysymyksiä, teknisiä asioita, mitä tuolta olisi hyvä selvitellä. Niitä tuli tälläkin reissulla, näilläkin videoilla aika monta taas uutta jo asiaa, jotka ainakin itse opin. Mä tykkään mennä aika syvään päätyyn niiden asioiden kanssa, mutta sitten toisaalta, jos on jotain ihan sellaisia tavallaan ns. Helpompiakin asioita, mitä haluaisitte sitten kuulla joko kuskeilta tai mekaanikoilta tai joltakin muilta, niin semmosia on ihan todella kiva ja mielenkiintoinen selvittää. Ja siihen haluaisin, että tää yhä enemmän ja enemmän perustuu, että siellä voitte laittaa kommentteja ja määritän niitä kommentteja huomioida ja päästään sitten sillä tavalla yhdessä kehittämään tätä kanavan sisältöä. Mut tää alkaa tulla niin hämärä ja viileä, että mun on lähettävä nyt tonne takas kämpille, takas editointipöydän ääreen, jotta saan tämän videon pihalle. Oikein kiva ja kiitokset kaikille vielä kerran, että katsotte videoita ja laitatte sitä palautetta. Se on mulle todella arvokasta. Mä en ole mikään media-alan ammattilainen, joten mulle tää on myös oppimista koko ajan. Ja kiva, että olette sitä palautetta sieltä laittanut ja se on auttanut todella paljon. Mut hei, tämmöstä täältä tällä kertaa. Toivottavasti tällä videolla ääni kuuluu. Nyt laitoin kyllä ton mikrofonin backupinauhoituksen vielä päälle, että ei ainakaan nyt siitä jää kiinni. Ja pääasia, että toi kaikki muu kontentti tuli oikeilla toimivilla äänillä verrattuna siihen, että mitä nämä meikäläisen yksin höpinät täällä iltavilakalla sitten on. Mut hei, tämä Irlannista, se on moro.